Tää on TK-blogi, eli kalimmat blogi. Eli tänään tehdään viinapaukku ja mennään tuonne Kyökin puolelle. Eli siihen tarvitsemme hyvää viinaa, totta kai. Otamme heti alkuun stollisena ja pullon. Ja sitä ihteään, eli tää on haettu ulkomailta tietää tästä muovisesta annostelijasta. Laitamme sitä tuonne lasiin silleen mukavan määrän, että tulee sellainen kiva maku esille ja jaksaa koko illan sitten ryystäillä sitä juomaa. Ja sitä lopetan totta kai kova pullon itse. Zero vaihtoehto tällä kertaa, mutta se saa luvan käydä. Se on makuasia, minkä haluaa ottaa siihen. Onko se Rainbowin kola vai onko se ihan sokerillista Coca-Colaa vai Zeroa? No, mutta nyt laitan sitä tuonne lasin pohjalle ja täytämme sen. Hieman siitä kuohu ja noin. Siinä meillä onkin sitten valmis paukku, eli siis vodka. Vodka kolalla, jotta sen sitä voimme heti maistella siitä, että joo, kyllä se toimii. Kyllä se on 5/5. Ja maistuu salami. Ei maistu kyllä valitettavasti. No voi vittu. Mutta hyvä se on silti. Kyllä, hyvä se on silti.